ostin kaksi uutta skinia mun kaverilta. Toinen on Dual Pertas Stret, 33. Paltaiskarreden Stret skini. Tossa näkyy vielä se kaverin vanha profiili. Mutta se pitäisi päivittyä vielä mun profiilikuvaan, niin sit mä oon tällä listoilla siisti juttu. Näytetään se skini vielä CSN puolella, tässä ne on todella pahtaskarset revitty dualpertas. Niin, nää on kyllä ihan siistit. Ei näistä heti huomaisi kyllä, että näissä 33. Pathlescard Mutta se riippuu aina vähän skinistä. Mutta tossa on vielä se floatti, Kyllä ne aika pathlescardit on. On kyllä. Sitten se toinen skini, minkä mä ostin, on tämmönen. 4 euron eSport 2013 kokoelman skini. Mutta se arvo tulee tosta Tarrasta. Mausport Tarra se 2014. Mutta siis ei sinänsä yhtään huono skini mun mielestä tämmöiset harvinaiset stickercraftit on siistejä, koska ne on yleensä laitettu ihan täysin tavallisiin skineihin, ne ei ole laitettu mihinkään parhaista parhaimpiin skineihin, se ehkä juo, luo semmoista tietynlaista autenttisuutta tai silleen, koska ne voi olla ihan missä skinissä tahansa, mutta niillä on ihan järkyttävä arvo sen takia, koska ne on nyt niitä hienoja tarroja. Mutta joo, Mä maksun yhteensä näistä molemmista 47 euroa. No, sanotaan näin, että se tämä skini maksoi noin 42 euroa, ja se skini, se tuelpertas, niin maksoi joku vitosen suurin piirtein. Niin, niin tota, mä uskon, että mä tein hyvät kaupat, hyvät kaupat tässä, ja, ja tota, silleen, kiitti vaan kaverille, kun myi nämä mulle, niin oikein jees, oikein jees. Mut joo, pitäisikö melkein ruveta käyttämään sitten tätä non-silu m 4 sitten melkein, kun on tämmönen skini, mikä rymähtelee näin kovasti. Mutta ei siinä, nähdään ensi videossa, jättäkää tykkäys ja nähdään ensi videossa, se on moikka!